Bizi müdafaa ediyoruz. Eliminate out. Hedefi sap dedin. We have taken objective Edward. Päätkää ulos, kun tässä on porukkat. Minä on. Tässä missä minä nyt on, niin tässä seinän takana. Minä korjaan niin kuin lähden. Hedefin müdafaa edin! Oikealla puolen takana mortar. Orada düşman süvarisi. Düşman tankı orada. Edes juoppaa. Hyppäs. Eiku ei pään. Se hypätä kyyti. Voisin mä, mua ammutaan. Olemme kaksi. Tässä on ihan saakelista porukka. Ei hyvää luoja kai. Hei, dice please. Dice please. Ajaantua. Düşman sıhhiyeci. Oikeella. Löytyykö? Yläkerros. Takaan puoli. Vielä yksi. Puoli. Hedefi fethedin!
Tää on hauska olla se kaasutankki, kun niillä on tuolla tommonen tiivis läpi. Siellä on. Pumppeli kaatota. Miten tää joukkue ei peetä saanut? Kyllä mä otan 3/4 saatiin vallattu. O tarafta düşman hücum kitası askeri var. Mä menen taas hevoon. Train is en route.
We have taken objective butter. Hedefi müdafaa edin. Enemy armored train has arrived. Delta menee meille. Päättekö tää kyytiin, niin lähet. Toki se Deltalla on kyllä porukka. Askeri görüldü. Şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin. Hedefin müdafaası zaruri. We have taken objective Darth. Hedefi kaybetmeyeceğiz. Müdafaa edin. Saisi olla semmonen mortari, millä voisi ampua flaareja. Haydi, hedefi ele geçirin.
We are losing objective Charlie. Dikkat edin! Düşman gözcüsü göründü! Se eellä palttaa, mä tiedän. Hedefi zapt etmemiz lazım.